Nyt on videokuvaa, katso Makke nukkuu. Magge, kato. Ota videokuva. Kato. Siinä on leggiä. Mitä? Kato. Kihelmöi. Se on vähän zoomia peliä, katso tosta ylös. Tästä. Onks? Makke! Nyt on aika lähteä. Makke! Se on Gaitju. Ja Betskut. Oi! Mitä? Make hei! Tossa on mora. Mora? Kyllä. Se on muototon lehti. Kokonaan. Make herää! Sä sammuit! Make herää, sä sammuit! Mitä sun lehtissä on? Sulla on jotain valkoista. Makke! Mitä? Ei vitsi. Toi kattoo ei mahu kuvaa. Herää, Make. Sille ei semmoista ei. Makke! Laita saunaa! Hei, sä sammuit. Herää, men nukkumaan. No. Makke hei! Makke hei! Mene sänkyyn Make! Me sänkyyn nukkuu! Mitä sun lehtissä on? Me sänkyyn nukkuu, Make! Me sänkyyn nukkuu! Make! Joo. Mitä sun tukassa? Me sänkyyn nukkuu! Mitä sun tukassa on? Me sänkyyn nukkuu!